Moro vaan. Pari päivää sitten kuvasin videon kolme asiaa vituttaa koulussa. Jos mä sanon sille videolle 15 likeä, tulee joku yllätysjuttu. Muista tsekata kaksi mun edellistä videoa, testivideo ja sitten semmonen toinen video. Eikä he siinä, hei, mennään videoon. Moro vaan kaikille, se on Make täällä näin. Tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla meillä on kolme asiaa, jotka kaikkia vituttaa koulussa. Eiköhän mennä listalta numero ykkösen. Aamuisin herääminen. Numero kakkosena. Bussista myöhästyminen. Se on kans semmonen asia, mitä varmaan moni, mistä moni varmaan tykkää. Ja kolmantena. Toivottavasti vituttaa kaikkia. Ei välttämättä, niin koulukiusaaminen. Tai kiusaaminen ylipäätään. Älkää tehkö sitä. Se on väärin ja perseestä. Kohdelkaa kaikkia niin kuin haluaisitte, ettei te itseänne kohdella. Myöskin koulussa, netissä, ihan missä vaan. Kiitos kun katsoit tämän pikaisen videon. Moikka moi!